Very good Wednesday evening from Europe, from Finland. Oikein hyvää keskiviikkoiltaa kaikille. And warmly welcome into our Ask project, and tonight's meditation we are meditating upon the triangle work. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän Ask-projektiimme tämän iltaiseen mietiskelyyn. Mietiskelemme nyt kolmiotyöskentelyä. We are not having any particular text at the moment. We had quite a very interesting webinar in the morning here. Hopefully you were able to participate in it. Meillä ei ole mitään erityistä tekstiä nyt, koska aamulla oli niin mielenkiintoinen tuo kolmio-webinaari. Toivottavasti teillä oli mahdollisuus olla mukana. But a few things. This is Mercury Day. And that's why we have that triangle work and the meditation dedicated on that day. Tänään on Merkuriuksen päivä ja juuri sen tähden meillä on tuo mietiskely, mietiskely omistettu tälle päivälle. Mercury, which is a very strong indicator when we think about the building Antakarana. Kun ajattelemme Antakaranaa, Merkurius on tuo yksi tärkeä energinen tekijä. Thus, the Antakarana is that which is relating or connecting the lower mind and the higher mind, from mental unit to the mental permanent atom, is this sacred bridge built, sevenfold bridge of light, as we were listening in the beginning. Ja tuo Antakarana, joka rakentuu mentaalisen yksikön ja mentaalisen ikuisen atomin välillä, ja joka on ikään kuin tällainen seitsemänkertainen valon silta, joka rakentuu, tuo sateenkaarisilta, the rainbow bridge. So that's why we can see that why the triangle work is related to the science of invocation. Ja juuri sen tähden voimme nähdä, että tuo kolmiotyöskentely liittyy kutsumiseen, invokaatioon. So we are supposed to keep open the invocation to the higher. Ja meidän tulisi ylläpitää tuota kutsua korkeampaan. With these thoughts we can start our meditation, ja näillä ajatuksilla me voimme aloittaa tuon mietiskelymme. So let us now all breathe white light few times in your own rhythm. Hengittäkäämme valkoista valoa nyt omassa rytmissämme muutaman kerran. And let us then inaudibly sound Om 3 times through our lower 3 bodies. Ja nyt lausukaamme Om äänettömästi 3 alemman kehomme kautta. Building triangle of light, valosillan rakentaminen, valokolmion rakentaminen. DK is asking, Mestari DK kysyy. I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation to rest quietly back in your chair or bed and close your eyes, linking up with your soul and with me, your friend.
Pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä nojaamaan hiljaa taaksepäin tuolillasi tai lepäämään sängylläsi, sulkien silmät, virittäytyen ylös sieluusi ja minuun ystävääsi. And thus you will create a triangle of light. Ja näin muodostat valon kolmion between your soul, your head center and with Master DK, sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi. Through the power of creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. Now see this triangle as a solid triangle of light. Näe tuo kolmio nyt täytenäisenä valon kolmiona. And not just as outlines, eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näe kolmion kanta mentaalitasolla. Where Master DK works and where dwells and works your soul. Jossa mestarisi ja sielusi työskentelevät. And now the lower point or apex touching the top of your head. Ja nyt tuo alempi kolmion piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. And now see, pouring down via the triangle, a stream of light. Näen nyt, että kolmion kautta, sen käden kautta laskeutuu valon virtaus. Golden orange in color. Väriltään vaalean kullan oranssisena. Light orange. See it flooding your whole body. Ja näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, kun olet visualisoinut tämän niin täydellistä kuin mahdollista, then rest back in that light. Lepää tuossa valossa. And bathe in it. Ja kylve siinä. As you would bathe in the waters of the sea. Kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa.
Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti sen jättää hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now after we have reached a poised stage, kun nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Let us contact now the spiritual triplicity. Ottakaamme kontakti henkiseen kolminaisuuteemme. Which is that which hovers over the square. Se on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Mantra of the will. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison. Mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement the will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella. Kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Minä, jumalallinen kolmio, toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssa ihmisiäni palvelen. Contacting the members of the triangle. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta.
Let us call upon our triangle group members by name with love. Kutsukaamme nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniämme. And we keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joka hiljaisuudessa taikka ääneen. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee kolmioittesi jäsenten välillä. And feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Tunnista tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles, descending from one of the Buddhas of activity. Visualisoi henkisen valon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta.
Recognize this light of illumination and contemplate when the eye is opened, all is illumined. Huomioi tämä valaistumisen valo ja pohdiskele. Kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Global network. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaalisen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Know that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Tiedä, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Ponder on what this fact means to you, for yourself and for your triangle work. Pohdiskele, mitä tämä tosiasia tarkoittaa itsellesi ja kolmiotyössäsi. Attempt to recognize this living connection with your triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmiosi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. Great Invocation. From the book Recent Initiations, from the page 273. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Valon ja hyvän tahdon kolmiot ovat pääasiallisesti kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat tulevan kutsun tieteen ABC:n. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case. Yhdessä tilassa niiden voima perustuu tunteen syvyyteen and the strength of the will in the other, ja toisaalta taas tahdon voimaan, with which they are created, joista ne ovat luontu läpi. Let your spiritual invocation to be heard on high, and let us sound great invocation.
Anna nyt henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa ja lausukaamme suuri invokaatio.
closing. See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great, living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämä todellisen suuren, elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaalisena, tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends. Again, kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, for your participation and for your presence, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And tomorrow is Thursday, and then we are having the meditation for the reappearance of the Christ, the preparations for that. Ja huomenna sitten on mietiskelynä jälleen, koska on torstaipäivä, niin valmistelemme Kristuksen jälleen tulemista mietiskelyn avuin. So thank you now for everybody. Kiitämme jälleen kaikkia teitä. And let us hold our triangle work very living, because those events which are going on our planet, that we can be for use and for help if we are needed, or if we are looked worth for that, of that. Pitäkäämme kolmiotyömme elävinä kaiken sen takia, mitä maailmalla tapahtuu, jos me voimme olla avuksi ja jos meitä katsotaan kelvollisiksi johonkin työhön. So now lots of love and lots of gratitude. Namaste from Finland. Ja paljon rakkautta ja kiitos kaikille. Namaste.